kuukausi ollaan touhuttu ja tota, niin rinki on iso. Meillä on erittäin paljon 0-1 syntyneitä. Viime kauden B-junnoja siirtynyt tähän mukaan, että me ollaan päästy treenaamaan koko ajan niin kuin vähintään 20 miehellä. Eli. Mitä sä tuot tähän Edarin toimintaan, jotain uutta? No toki laatua pyrin tuomaan joka päivä sen harjoitteluun, eli tarkat suunnitelmat harjoitteluun ja miten edetään siitä koko ajan viikko viikot eteenpäin. Ja. Sä oot ollut monta vuotta HPS:ssä mukana, niin miksi just nyt Edarin valmentajaksi? No ehkä ensinnäkin mä koin, että nyt mulla on jotain oikeasti annettavaa 11 pelissä, että mä haluan asettaa itselleni korkeat tavoitteet ja korkean riman, eli mä menen sitten aina tota niin, uuteen pestiin, kun mä oon itsestäni tai omasta mielestä siihen valmis. Sä oot ollut paljon junnupuolella HPS:ssä tekemisissä, niin onko siellä nyt Jonin kokoinen aukko vai hoidat sä edelleen niitäkin? Joo, mun vastuualueelle kuuluu koko poika- ja miespuoli, eli ihan sieltä aloittavista poika-ikäluokista aina tänne miesten edustusjoukkueeseen asti. Eli kaikenlaisia rooleja saan tehdä, on siinä mielessä onnekas. Eli valmennan 7-vuotiaat poikia ja sit mulla on myös B-junnuja vastuulla ja kaikenlaisia duuneja saan tehdä tässä mun toimenkuvassa. Eli se on erittäin mukavaa. Millaista futista HPS pyrkii pelaamaan ensi kaudella? Kyllä me edelleen pyritään niin kuin nojaamaan peliin vahvasti pallonhallintaan, että katsotaan miten hyvin pystytään siihen, mutta pallon kautta pyritään pelaamaan futista. Mitä Joni tuo tähän HPS valmentamiseen lisää? No Joni tuo varmaan sen oman osaamisen, mitä tavallaan tämän HPS:n yhteisen pelityylin ja pelifilosofian. Mitä Hopsiin on nyt ajettu, niin Joni on ollut sitä itse kehittelemässä ja nyt se jalkautuu sitten entistä vahvemmin. Se oli jo viime vuonna oli vahvasti tässä edustuksessa, pelityyli, pelitapa oli mukana. Niin. Miten te jaatte vastuun valmentamisesta Jonin kanssa? No oikeastaan samalla tavalla kuin viime vuonna Ramiron kanssa, että me tehtiin tiiminä tätä valmennusta. Tavallaan sillä tavalla, että jokaisella on aina oma rooli harjoituksissa ja vastuuta on jaettu tosi tasaisesti. Minkä sä näet, että on Jonin suurin vahvuus valmentajana? No varmaan tällä hetkellä nyt Hopsissa Joni tuntee hirveän monen, varsinkin niin kuin nuoremman pelaajan, ja Joni on valmentanut heitä niin kuin nuoremmissa ikäluokissa. Helpompi toimia totta kai, kun tuntee entuudestaan, niin se on niin kuin varmaan yksi tosi iso plussa siinä. Millainen fiilis sulla, Vili, on nyt olla HPS Edarissa? Ihan hyvä fiilis. Täällä on hauskaa ja homma toimii, niin on ihan kiva. Onks tässä pelin tempossa ja fyysisyydessä eroja niin kuin junnuvuosiin verrattuna? No fyysisyys, se on paljon kovempi. Tilanteisiin pitää mennä kovempaa näin edespäin, mutta sellainen pallon kanssa enemmän aikaa täällä näin kuin B-junnussa. Mut silleen tempo on sit itessä ehkä, se on jengistä kiinni, ketä vastaan pelata. Entä onko sulla odotuksia tulevaa kautta ajatella? Toivottavasti paljon peliminuutteja ja ei mitään loukkaantumisia tai muita. Kiitos. Kiitos. Mitja, millainen fiilis sulla HPS:stä seurana? No joo, tosi hyvä, että on tähän mennessä. Olet nyt yhden kauden pelannut tämä aikakausi miehissä. Kyllä mä olin ihan tyytyväinen valmennukseen ja sitten olosuhteisiin, missä ollaan treenattu ja pelattu. Ihan hyvä. Entä millainen paikka tämä HPS Edari on pelata? Kyllä mä oon tykännyt tässä, kun täällä tulee paljon kavereita, niin on ihan mielekäs pelaaja, ihan kova tempo ja ihan fyysisiä kavereita ja on se niin kuin erilaiset kuin tuolla junnuissa, mutta kyllä mä oon tykännyt tästä näin. Hyvä porukkaa.